Onko teillä ollut mitään muita ura-ajatuksia kuin jatkaa perheyhtiön toimintaa? No on kyllä joo. Ei sitä kotoa niinkään mitenkään ole painostettu tähän, että on ollut vapaa valinta ja tietysti on opiskelemassa tullut käytyä muuallakin. Ja, mutta kyllä se vaan tänne on vetänyt takaisin. Mikko silloin soitti mulle, että olisi tarvetta vähän se ajokonekuljettajalle ja tuli lähettyä ja sille tielle jäänyt.